Kuudes lähtö on 3065 kohde avautuu tuon nelosen ryhmäelämin verisille 2100 metriä ja se ajetaan käsiohjelman mukaisena. Lopseks toto seksivihämis peile se dretia avdeling toto fyrras första linjen lop för varmbluudi kahdesta tuotuu sen et 100 metri loppe tjöres programmeelikti. Lähtö on liikkeellä starttina matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään 3 Rojack vauhdilla liikkeelle hakee kärkipaikan 4 Torrektori johtavana tuntumaan 1 Daddy Boy seuraa johtavaa toiseen ulos 2 Bartholomew. Mennään ensimmäistä kaaretta. Kärjessä jatkaa 3 Rojack, se johtaa 10 metrillä numero 1 Daddy Boy, 3 sisällä 9 A to Jet, 4 sisällä on 7 Turbori, 3 pakittaa takajoukkoihin 6 OF We Prince. Takasuoraan menee toisesta ulkoa laukkaa 2 Bartholomew. Näin ne kakkossuosikki laukalla ja putoaa porukan hännille avauspuolikas Rojackin tahtiin 14,5. 4 Torrektoria taivaltamaan johtavana tuntumaana toista rataa pitkin. 1 Daddy Boy jatkaa johtavan takana 10 Archie Donna toisessa ulkona. 3 ulkona 11 Honey Avenger. 4 ulkona 12 Castafiore. 5 ulkona 8 Power Light, sisärataan enetän siis 7 Turbori, 5 International Diva, 6 OF We Prince ja viimeisen ulosravyrytmänsä löytänyt 2 Bartholomew. Etusuoraa tullaan ja 3 Rojack, 4 Director aivan rinta rinnan, 1 Daddy voi jatkaa johtavan takana, näin pelisuosikki on jo tällä hetkellä vailla kiritiloja. 16,5 on 1000 metriä, 18 toinen puolikas lähdetään viimeiselle kerrokselle. 10 Archie Donna toisessa ulkona, 3 pari 9 A to Jet, 11 Honey Avenger ja viimeisestä ulkoa 3. kiertoon 2 Bartholomew. Bartholomew etenee vahvasti kohti kärkeä, saa kirissä etensä numeron 12 Castafiore, se kirii 4. ulkoa. Näin 4. ulos on edennyt puolestaan 8 Power Light. Kaudutaan viimeistä kertaa takasuoralle ja 10 Archie Don myöskin 3. kirissä ja on kärjen rinnalla kärjen, jossa menee 3 Rojack. 4 Director on johtavan rinnalla, 10 Archie Don 3. näiden rinnalla ja sitten 17 on 3. puolikkaan väliaika. 3. on myös 12 Castafiore, kun viimeistä 500 metriä käynnistyy, 2 Bartholomew seuraa sitä ja 3. kerto on kärtänyt myös 8 Power Light. 9 A2 Jet puolestaan johtavan taakse, kun 1 Daddy Boy on nostanut toiseen ulos, mutta se on edelleen paketissa, sillä 3. kiertävät sen rinnalla 10 Archie Don ja 12 Castafiore. 4. kirin 2 Bartholomew, mutta 3 Rojack, joka olisi suuri yllättäjä, Toto 65 jatkaa kärkipaikalla. 4 Director on sen rinnalla, 10 Archie Don tulee 3. ja loppusuoraa tullaan. 3 Rojack jatkaa kärjessä, 4 Director haastaa ja tulee, lähestyy metri metriltä, 3 Rojack vastaa ja vastaa maalin saakka 3 Rojack. Viimeiset 500 metriä, 14,5, siis tämä mun meter, Fjorton Fem. Seuraavan lähdön 7 esittelyyn 10 minuuttia. Tiu minuuttia Tilde Villeringan loppuu. Rata on vapaa verryttelyyn ja tämä on illan viimeinen verryttelyaika. Lähdön 6 voittajaksi vahvistetaan numero 3 Rojack, 16,0 voittoaika.
Asteenin silmäterä numero 3 Rochak veti keulasta aina maaliin saakka. Mitäs tämä taktiikka? Oliko se jo etukäteen tälleen suunniteltu? Oli joo, kun näin lähtölistan, niin ainakin tarkoitus oli tota yrittää. Kerro fiiliksiä matkan varrelta. No tämä meni tosi hyvän tuntuisesti keulassa, kun eihän me ole päästy sinne ikinä oikeastaan. Niin sehän oli oikeakin pirteä ja siinä meni kaarteetkin paremmin kuin tavanomaisesti, että siitä oli hyvä ajo. Hevonen ei ole kuitenkaan voittanut yli vuoteen ja kaikkiankin uralla taitaa tätä ne vain yksi täysosuma olla. Mistä on sitten toisaalta kiikastanut tai mistä taas pitänyt nähdä tulevaksi? Jaha, vaikea sanoa kyllä. Mun mielestä tämä on tehnyt nyt ihan hyviä tarttuja kyllä aikaisemminkin, mutta tietysti tilasto näyttää, että ei juurikaan voitella, niin onhan se tietysti silleen ylläri, mutta kyllä mä niin kuin varovasti tätä osasin pelätä. Ja kuntokin on kohdalla nimittäin ennätyksestä. Täällä lumipyryssäkin tippui ihan aika monta kymmenystä. Joo, sitä mä just ihmettelinkin, että aika mukavasti. Lämpimät onnittelut. Kiitos oikein paljon. Lähdön 6. Voittaja on siis yllättäjä numero 3 Rochak. Tomi Wahlsten Lahdesta on Rochakin kasvattaja, omistaja, valmentaja ja ohjastaja ja Maarit Wahlsten on Rochakin hoitaja. 16-0 olivat siis uudet ennätyslukemat ja uran 54. starttiin tulee toinen voitto, edellinen voitto vuodelta 2015. Oikein lämpimät onnittelut. Ja voittaja onnittelemassa olivat Tom Dahlqvist ja Perushäiskät. Esittely 5 minuuttia, defilering om 5 minuter. Lähdön 6. Vahvistettu tulojärjestys on 3, 4, 10. 3, 4, 10. Ordningsvölden i mål.